Terveiset lumisesta Oulusta. Mun nimi on Markku. Mulla on perhe, jossa on 2 lasta, beagle-koira ja ihana vaimo Emilio. Me asutaan Höyhtyöllä, tämmöisellä vanhalla rivitaloasuinalueella, ja tässä on lapsiperheitä ympärillä ja aivan mielettömän siisti pihapiiri, jossa temmeltää. Työmatkailu 100 kilometrin päähän kuulostaa haasteelliselta, mutta kimppakyydeillä kyllä menee itse asiassa erittäin nätisti. Oulu on hieno paikka asua, sillä täällä on suuren kaupungin palvelut, mutta siltikin tilaa erilaisille harrastuksille luonnossa, ja täällä on loistavat pyöräilyyhteydet ympäri vuoden. Kävimmekin viime viikonloppuna tuolla Nallikarin talvikylässä ihastelemassa aikaisemmin pidetty lumenvestokilpailun tuotoksia. Ja olihan siellä toki paljon muutakin nähtävää ja tehtävää. Harrasta vapaa-ajalla monipuolisesti liikuntaa ja useimmat pallopelit on mulle hyvinkin tuttuja. Itse asiassa käytiin tuossa kaverin kanssa kokeilemassa uutta lajia, nimittäin kiipeilyä, ja olihan se sen verran hauskaa, että uskon, että siitä syntyy uusi suosikki myöskin perheen keskuudessa. Terveisin Markku ja perheen.